perseen alla aika paljon tuulta. Jani ei kanssa uskaltaisi täällä kyllä yhtään. Kohta tulee taas ylkänen. Huisuu saata. Tulee töissy. Täällä oikein viuhuu. Me ollaan aika korkealla. Jos tää rysähtäis tästä, niin ihme kuule olis. Me ollaan Tanja Poutiaisen vaunussa. Niin. Nousta seisomaan saata. Ainoa puut on hienon näköisiä. Voisin kyllä nousta itse asiassa. Täältä ylhäältä kuvaamaan. Täysi. Täytyy sitten odottaa. Emme varmaan pystytä odottaa niin kauan, että saisi tästä vaunusta ulkoa päin kuva.